Screen aurinkosuojakangas estää kuumuuden pääseminen huonetilaan. Screen aurinkosuojakankaan läpinäkyvyys on kiinni screenin väristä. Tumma näkyy paremmin läpi kuin vaalea. Lämmön suodatuksella värillä ei ole kovin suurta vaikutusta. Tämä screen on 5%. Tarkoittaa sitä, että kuumuudesta noin 90% screen suodattaa ja päästää vähäisen määrän lämmöstä kankaan läpi. Yläikkunat on screeniä ja läpinäkyvyys on melkoisen hyvä. Tässä vähän esimerkkiä screenien läpinäkyvyydestä. Oikealla on mustaruskea, keskellä musta ja vasemmalla on vaalea sävy. Kaikista kuitenkin näkyy läpi. Aurinkosuojakangas screen on homehtumaton. Kestää ulkotilan ja on tarkoitettu parvekkeelle, lasitetulle parvekkeelle ja muuten ulkotilaan. Screenistä voi tehdä paneeliverhoa tai liikkuvaa rullaverhoa.